Mä latasin Tinderin muistaakseni vuonna 2013. Ja siitä lähtien mä oon käyttänyt Tinderia enemmän, vähemmän. Ja voidaan todeta, että mulla on seitsemän vuoden kokemus Tinderin käytöstä. Ja jotta pystyin kirjoittamaan sitten himokirjaan Tinderistä jotain, niin mä perehdyin tarkemmin siihen itse sovellukseen. Millainen Tinder on sovelluksena ja millainen on Tinderin algoritmi. Ja tämän selvityksen perusteella mä poistin Tinderin. Mä tajusin, että se tuo mun elämääni lähinnä itse inhoa ja ihmisvihaa. Mä ajattelin, että mä en sanois tästä Tinder-asiasta mitään, että ihmiset saa lukea sitten himokirjasta, mutta nyt kun tämä Tinder-asia on ollut paljon esillä, terkut sinne Emmille ja Äköpyseille, niin mun oli pakko räntätä. Välihuomautus. Tämä video käsittelee heterodeittailua Tinderissä. Johtuen siitä, että tämä ei pohjaa pelkästään mun omiin havaintoihin, vaan myös toimittajien, kansainvälisten, mitä ikinä ne onkaan, tekemiin juttuihin ja, ja tutkiviin artikkeleihin. Ja näissä lähtökohtana on ollut heterodeittailu. Isoin ongelma siinä on, kun jengi keskustelee Tinderistä ja siitä, miten siellä tulisi toimia ja mitenkä keskustella, niin on se, että se on täysin epärelevanttia. Siis se, että millaisia aloituksia Tinderissä on, millaisia keskusteluja, kuinka aktiivinen, millä asenteella on siellä. Nämä kaikki on ihan epärelevanttia. Oleellista on se, että miten Tinder-arvokas sun profiili on. Eli tämä kuuluisa eloskore, eloluku. Ja tähän elolukuun vaikuttaa se, että kuinka moni tykkää ja mihinkäkin suuta ja swipeilee mitenkäkin sitä sun profiilia. Ja esimerkiksi jos kaikki on se, että joo, tykkään sydäntä, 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 niin silloin sun eloluku on, niin sä kuulut sinne kastiin kymppi. Ja mä käytän nyt tässä kohtaa kouluarvosanoja, koska joo, ne ei ole kouluarvosanoja, mutta me kaikki ollaan opittu ymmärtämään, miten arvokkaita mitkäkin kouluarvosanat on, mutta sen sijaan me ei ymmärretä sitä, että miten arvokkaita eri profiilit Tinderissä on. Niin siksi kouluarvosanat. No kaikki tykkää, niin sä olet siellä kastissa kypä. Ja sitten jos kaikki sanoo, että ei kiitos, ei tätä, tä", niin sit saat siellä kastissa nelonen. Ja sen jälkeen ne, mitä sulle tulee siellä Tinderissä vastaan, ne, ne profiilit, niin ne on niitä täsmälleen samoja elolukuja. Eli jos sä olet siellä kympissä, niin sinulle tulee niitä kymppejä. Ja jos sä oot siellä kutosessa, niin sinulle tulee kutosia vastaan. Näin. Ymmärretty? Yes. Ja minä en ollut tätä ymmärtänyt tuossa 2018, kun teinkin sellaisen nerokkaan idean, että ajattelin, että mä oon ihmisenä sellainen, että mä en halua olla kaikille kiinnostava. Et mä haluan olla ihmisille kiinnostava, jotka on sit mun mielestä kiinnostavia. Ja mä tein siitä mun profiilistani vähän sellaisen, että se ei olisi semmoinen, no, ennen se näytti tältä, ja sitten mä vaihdoin noi kuvatkin, ja sitten se näytti tältä. Ja mä kerroin siitä, että mitä mä teen röykköyskoulun kanssa, ja mä kerroin siitä, mitä mä teen työkseni, ja kirjoitan hyviä ja uutisia, ja popularisoin tiedettä, ja tykkään puhua politiikasta. Ja mä että nonni, nyt sieltä tulee mulle vastaan ainoastaan sellaisia ihmisiä matchiksi, jotka on näissä samoista asioista kiinnostunut kuin minä. Ongelma oli se, että tässä kohtaa yhä useampi swippasi sitä, et ei kiinnosta. Ja se on ihan ok, Minen ole kaikille. <tuh> Mutta ne swippasi minua, että ei kiinnosta, ei kiinnosta, ei kiinnosta, jolloin se mun eloluku tippui, laski. Eli mun profiilin arvo laski. Että jos mä olin ennen vaikka sitä vaikka kasia, niin sit se tippui sinne vitoseen, kun yritin karsia kaikki heti. Ja siis kaikille Himokaastin kuuntelijoille niin tämähän on ollut erinomainen palvelus, koska mä olen pystynyt jakamaan näitä mun surkuhupaisia Tinder-keskusteluja himokaastissa. Kaikki niitä viestejä, että kun keskustelu avataan kommentilla, saaks alistaa tai että mitäpä tässä, on painanut duunia ja Ja sitten kun tätä oli jatkunut hetken aikaa, se, että mulle ei tule matcheja juurikaan, ja sitten ne, kenen kanssa tulee matchit, niin sitten sieltä tulee just tämmöisiä nerokkaita keskustelun avauksia. Ja se, miten se vaikutti minuun, oli se, että mun sisuskaluissa alkoi kasvaa miesviha. Koska joka kerta, kerta toisensa perään, ne matchit, ne miehet, kenen kanssa mä siellä juttelin, niin ne oli tökeröitä, ääliöitä ja epäkohteliaita. Ja sit mua alkoi harmittaa tää. Koska sitten reaalimaailmassa, kun mä tapaan ihmisiä, kun mä tapaan miehiä, niin valtaosa niistä on tosi mukavia. Niiden kanssa on kiva käydä keskustelua. Hitta, mulla on ollut täällä Instagramissa parempia keskusteluja miesten kanssa, kuin mitä mulla oli viimeisten vuosien aikana Tinderissä. Sitten mä mietiskelin tätä, että tässä on nyt joku harha. Tässä on joku vinoma, joku harha. Koska not all men on kusipäitä. Tinder on todella ulkonäkökeskeinen sovellus. Joten älkää ottako neuvoja vastaan keneltäkään tosi kauniilta ihmisiltä. Koska heille Tinder näyttäytyy erilaisena. Se on lähestulkoon sama kuin vaaleaihoinen ihoinen mies sanoo, että kaikilla on täällä yhtälainen oikeus menestyä urallaan. Ihan yhtä totta. Ja mä tiedän tämän, koska mä oon ollut Tinderissä silleen parikypäsenä, hottina, kuumana, muijana. Ja, ja sitten mä oon ollut siellä myöskin yli 30 feministikirjailijana olisi ihana ajatella, että, että, jos mä nyt vaan olisin siellä Tinderissä jotenkin paremmin, keskustelisin, olisin jotenkin aktiivisempi, jotenkin enemmän, niin sitten kyllä mä sen rakkauden löytäisin. Mutta kyse ei ole siitä, se ei ole Tinderin idea. Ja mennään nyt itse asiassa juurikin siihen. Eli sen ulkonäkökeskeisyyden lisäksi Tinder-sovelluksena. Tinder kerää susta tietoja niin Facebookista kuin Instagramistakin, se kerää tietoja siitä, että mihin ryhmiin sä kuulut, montako kaveria sulla on, kenen kanssa sä juttelet ja mistä aiheista. Tinder tallentaa keskustelut niin Tinderissä käydyt kuin myöskin Messengerissä. Tinder tallentaa myöskin tietoa siitä, että koska sä selaat Tinderia. Onko se sunnuntai-iltaisin yksinäisyydessä, paariilla jälkeen, muistakaa paariilla, paarilla jälkeen, kun oot on ollut on tullut yksin kotiin surullisena työajalla. Tinder kerryttää tietoa siitä, että missä ja koska ja mitenkä. Onko se työpaikalla, mökillä, kuinka paljon sä liikut ja matkustelet ja missä paikoissa sä käyt. Tinder kerää kaiken tämän tiedon. Ja nyt lainaa jotakuta nerokasta, joka on kirjoittanut himokirjaan seuraavasti. Judith Duportail Pyysi vuonna 2017 Tinderistä kaiken hänestä tallennetun aineiston EUn tietoturvalakien perusteella ja sai vastaukseksi yli 800 sivua informaatiota itsestään. Yli 800 sivua informaatiota itsestään. Miten millainen kasa paperia se oikein on? Eli siis käyttäjistä kerätty data on se, millä Tinder tekee liikevaihtonsa. Tinderin tarkoitus on olla koukuttava, koska mitä enemmän se ihminen käyttää elämästään aikaa sen sovelluksen ääressä, niin sen parempi Tinderille, koska sitä enemmän se saa sitä dataa, millä se saa liikevaihtoa, mainostuloja ja mitä se voi myydä eteenpäin. Vuonna 2019 Tinder teki 1,2 miljardia dollaria. Ja niin kuin loistavassa dokumentissa The Social Dilemma loistavasti kiteytettiin, jos käyttämäsi sovellus on ilmainen, silloin sovellus ei ole se tuote, vaan sinä olet se tuote. Niin joo, ja jos sä maksat Tinderistä, niin joo, me tiedetään kaikki se, että, että se on vanhemmille ihmisille vähän kalliimpi ja nuoremmille sitten edullisempi. Joo, tää tietää jo kaikki. Mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa, sen lisäksi, että sä maksat Tinderin käytöstä, niin sä annat Tinderille oikeutuksen tarkkailla sun luottokorttitietoja. Silloin esimerkiksi se, että jos visa vinkuu vauhdilla ja on sitä millä mässätä menemään, niin silloin sun Tinderin profiilin arvo nousee. Esimerkiksi Tinderin on havaittu mätsävän varakkaita vanhempia miehiä kuumiin rinnaisiin, Ja siis kyllä, Tinder pystyy laittamaan sulle matchin ilman, että sä olet tykännyt siitä kyseisestä profiilista. Ja mitä tulee noihin luottokorttitietoihin, niin käsittääkseni Suomen lainsäädäntö ja EUn lainsäädäntö suojelee täällä meillä sitä, että meiltä ei pitäisi lähteä Tinderille tietoa siitä, että kuinka aktiivisesti me sitä visaa vingutetaan. Mutta siis niin paljon, kun mäkin haluaisin, että Tinder olisi semmoinen neutraali, onnellinen alusta, missä ihmisillä olisi mahdollisuus kohdata ja löytää toisensa, niin Tinder on sovellus, jonka on aikoinaan, oliko niitä muistaakseni alkuun 6, noin kaksikypästä jenkkikundia koodannut sovellus. Ja Tinderin algoritmi heijastelee sitä heidän käsitystään siitä, mikä asia on tärkeää arvokasta deittimarkkinoilla. Ja sitä on ihan oma juttunsa se, kuinka noista perustajäsenistä kaksi on sovitellut miljoonilla seksuaalisen häirinnän syytteitä. Et joo, sit kun mä olen kerännyt kaiken tarvittavan tiedon siitä sovelluksesta, jotta mä voin kirjoittaa sitä oikeastaan yhtään mitään himokirjaan, niin sen seurauksena mä poistin sen sovelluksen puhelimestani. Mä myöskin käytin sen äh, kyseisen tekstin osuuden äh, propeli päällä, koska tota, ymmärrän myöskin oman äh, rajallisuuteni sovellusten ymmärtämisen suhteen. Eli se on tsekattu kyllä. Ja meni läpi puhtain arvosanoin. Ja joo, nyt on tylsää, kun mä haluaisin löytää rakkauden, mutta kun kaikki on kotonaan selaamassa tinderiä ja ei tuolla nyt ole varsinaisesti mitään mahdollisuuksia ihmisiä tavata tuolla reaalimaailmassa, kaikki on maskien takana piilossa. Ja jos nyt joku haluaa tämän Tinder-ränttini tulkita sellaisena yli 30-vuotiaan naisen katkerana tilityksenä siitä, kun ei ole enää nuoria nätti, niin saa tulkita. Mutta mulla on myös yhtälainen oikeus sitten olla vittuakaan välittämättä siitä.